Kaikki nukkuvat vielä. Taidan minäkin sitten mennä nukkumaan. Joo. Näin aika hyvää unta. Haluaisin tehdä aamupalan. Menenpäs tekemään. Tänään on aamu. Ja kaikki ovat heränneet, joten taidan mennä Lilan luokse. Huomenta, Lila. Tiedätkö, mikä päivä tänään on? Tiedän. No disko. Ulala. Ja siellä on varmaan poikia. Ja arvaa mitä? Mitä? Mennään nostarille ottamaan vaatteita, mutta minun pitää mennä pihalle tekemään yksi juttu. Selvä. Jatkuu ensi jaksossa. Muista katsoa.